Timo. Nyt rahan ja järjen aikakausi on päättynyt. Nyt hengaa, jos kosteet tiivarjetyyn. Ja nyt on alkanut Jumalan voiman ilmentymisen aikakausi. Uskotteko ystävä näin? Halleluja! Iis järki ja viisaus tulee alas! Darwinismi kehitysoppi tullaan lyömään Jeesuksen nimessä roskakoppaan! Apina uskon! Tässä salissa ei ole yhtään ainutta ihmistä, joka on koskaan kyennyt parantamaan yhtään ainutta ihmistä. Parantaja, joka meidän keskellämme on. Jeesus Kristus. Joka tulee saamaan kaiken kunnian. Olen sitoutunut elämässäni. Jag har förbundit mitt liv med honom. Niin paljon kuin saa nähdä Jumalan tekoja. Mä sanon Jeesuksen itkien. Minä en tule koskaan koskemaan sinun kunniasi. Vaan sinä Jeesus tulet iloitsemaan ja ovat sinun tekojasi alustalla. Ja nyt minä, niin kuin julistin jo tässä muutama kuukausi sitten, minä sanon, että ihmisten koroittamisen aikakausi kristillisissä kentissä on loppu. Nyt tarinoita, mitä sulle on tapahtunut ja sen takia tätä haastattelua tässä haluttiin vähän tehdä. Ja minkälaisia tunteja sulla nyt on täällä, kun on oltu täällä rukouskonferenssissa? Itse ainakin kokenut tämän hyvin voimakkaana. Mitä sinä olet kokenut täällä nyt? Tämä on nyt mulle ensimmäinen kerta. Mä oon todella kuullut tästä jo aikaisemmista vuosista ja oli tosi ilo tulla tänne ja elää ja kokea tämä konferenssi. Ensiksikin se, että täällä on tämmöinen monikansallisuus, että illalla just laskettiin, että pitkästi 20 eri kansallisuutta on täällä. Ja sitten se valtava yhteenkuuluvuus, mikä täällä on, että tämä hengen läsnäolo on niin voimakas, että vaikka täällä on Venäjältä, Ruotsista, Norjasta ja eri puolilta maailmaa, näin, niin koetan, että me ollaan niin semmoista suurta ihanaa yhteistä perhettä. Ja ilmapiiri on ollut kyllä aivan niin kuin suurenmoinen. Mä sanon, että varmasti Lapissa tulevaisuudessa niin tullaan tämän konferenssin seurauksia kokemaan ja näkemään niin, että täällä kun olevat tämä seurakunnat alkavat todella rukoilemaan ja etsimään Jumalaa oikein todella, niin täällä Lapin alueella tulee vielä paljon ihmisiä uskoa. Ja varmasti vaikuttaa koko Suomeen. Varmasti vaikuttaa ja sitten se, että oli tosi ilo, että eilen illankin tilaisuudessa, niin siellä oli useita ihmisiä. Ihan vielä tuli rukousjonon nuoria, jotka halusivat antaa elämässä Jeesukselle. Että me nähdään nyt ihan tämä piirre, että tämä on ihan kautta Suomen, että nyt todellakin tulee ihmisiä uskoon. Muun muassa
eräs naishenkilö tuli eilen kertomaan, että nyt kesästä tähän asti, niin Oulussa ovat rukoilleet yli 400 ihmisen puolesta, jotka ovat tehneet uskonratkaisun. Että se on jo todellista herätystä. Ja tätä samaa voisi kertoa ihan Seinäjoelta, ympäri Suomea, joka puolella, niin kaikkialla niin kuin semmoinen, sanotaan, noususuhdanne. Hengelliset asiat kiinnostavat tänä päivänä ihmisiä. Joo. Ja erityisesti, mikä itse iloitsin tässä, niin kerrottiin, että nuorten keskuudessa on herätystä nyt joka puolella, niin valtava ilo. Ja se me todellakin Seinäjoella eletään todeksi, että saatetaan näitä kokouksissa joka keskiviikko, niin valtaosa niistä, joita tulee uskon nuoria. Ja sitten lauantai-iltaisin nuorisokokouksissa on sanotaan 200 ja 300 välillä, että sielläkin nuoriso koko ajan niin kuin joukko lisääntyy sillä tavalla, että kyllä hengelliset asiat kiinnostaa tänä päivänä. Kyllä. Täällä konferenssissa on nyt ollut monta opettajaa erilaisista aiheista, saatu todella hyvää opetusta ja eilinen kokous oli erityisen voimakas illan kokous. Ja kerropa vähän, mitä siinä tapahtui siellä illan kokouksessa. No ensiksikin tietysti, että Jeesus oli läsnä. Mm. Ja aina siellä, missä Jeesus oli, siellä aina tapahtui. Amen. Koska hän on tullut nimenomaan vapauttamaan meitä ja antamaan meille uuden elämän mahdollisuuden. Eli se oli se kaikista iloisin asia, oli se, että siellä oli todella ihmisiä, jotka halusivat saada syntinsä anteeksi. Ja sitten tietysti tämä parantuminen, joka kuuluu niin voimallisena, erottumattomana niin kuin tähän evankeliumiin, että Jeesus ei ole ainoastaan meidän syntien anteeksiantaja, vaan hän on myöskin meidän parantaja. Amen. Ja me saatiin ihan todellakin tuli aika runsaasti tuli ihmisiä. Heti jälkikokouksen tai sen loppurukouksen jälkeen niin tuli kertomaan sinne, mistä erilaisista sairauksista Jeesus oli heidät parantanut. Ja se on sellainen iloinen asia, että se niin kuin nostattaa sitä luottamusta ja sitä rakkautta Jeesukseen, kun me nähdään, että hän todellakin elää. Hän ei ole mikään historia Jeesus, vaan hän on tämän päivän Jeesus, jolla on valta ja voima koskettaa ihmistä ja parantaa. Että tätä parantumista me koetaan Seinäjoella aivan todellakin ihanalla tavalla ja sitä koetaan ihan ympäri Suomea. Että sanotaan, että parantumisen tällainen voimakas vaikutus on niin kuin noussut nyt erittäin voimakkaasti ympäri Suomea. Amen. Kiitos. Hyvät on tunnelmat. Jeesus elää. Herra on koskettanut monia sieluja. Monet on saanut kosketuksen Jumalalta. Se on parasta ihmiselle. Ja Herran henki koskettaa. On rakkauden hengen. Silloin haluaa palvella ja auttaa lähimmäistä. Ylistys on noin. Vuoden päästä uudestaan. Tervetuloa Kolariin. Kaikki tiet johtaa Kolariin, joka ilmansuunnassa. Jeesuksen nimessä. Amen. Siunausta sinulle.